Timo! Tänne. Tule tänne. Se on tosi pelottava. Nero tulee uudestaan, Marjo. Pimu! Haloo! Tuu Pimu tänne. Tuu Pimu tänne. Hänellä on oma mieli. Pyrkele mua et lyö. Nero sitä mieltä, että ei saa muksia. Ei, mä kyllä tiedän. Olet sinä hiljaa. Sitten sitä pölyä on kyllä. Oh. Tulee taas sitten. Wow. Sehän jopa liikkuu eteenpäin. Tarvitsee saada kepistä ensin ennen kuin tajuu, että... Se eka kertaa nyt mitään. Eilen siis hypättiin just 50 senttistä. Muutaman kerran. Että vähän niinku korkattiin. Otan toisen täältä päin. Timu, ole nyt. No niin jalat, ne sivuun tyyliin. Ei se sitten jaloilla ainakaan esteitä puolta, jos se heittää jalat sivulla. Se ei muuten ne pudottanut kertaakaan. Toisin kuin eilen se pudotti joka ikisen, mitä se tuli tyyliin. No pari se meni niin, ettei se pudota. Niin lopuksi. Koita rauhassa. Koita tulla etätoon onnesta ja jatkaa lautasta. Koita. Marja! Ensin tän sinne päin, kun koita jatkaa tähän toiseen. On tosi hurjan näköistä, kaikki menee eri suuntiin. Joo. Joo. Hieno. Oli pieni.